Survey 123 Connectin avulla voidaan tehdä monipuolisempia lomakkeita kuin selaintyökalun avulla. Survey 123 Connect on koneelle asennettava ohjelmisto, jota käytetään Survey-käyttöliittymän ja Excel-lomakkeen avulla. Määritellään ensiksi lomakkeen tyyppi. Standard-tasoinen lomake toimii myös selaimessa eikä vaadi käyttääkseen natiivityökalua. Avataan esikatselunäkymä ja tuo Excel-lomake vierekkäin, jotta nähdään samaan aikaan lomake sekä se, mitä sen avulla syntyy. Excelissä on valmiit alasvetovalikot vaihtoehtoisia kysymystyyppejä varten. Jokainen kysymys lisätään omalle rivilleen tässä Survey-sivulla. Lisään ensiksi tällaisen määrittelyn, että aloitetaan repeat loopi. Sen jälkeen lisään tuollaisen valintakysymyksen select one, jolle annan nimeksi valitse. Kysymykselle määritellään nimi ja se teksti, joka näkyy kysymyksen ohessa kyselylomakkeessa. Seuraavaksi määritän geopoint-tyyppisen kysymyksen, joka tarkoittaa pistettä kartalla. Samoin annetaan sille nimi ja teksti, joka näkyy kartan ohessa lomakkeella. Lopuksi päätän toistoloopin määrittämällä alasvetovalikosta, että end repeat. Sen jälkeen määritellään choices-valikosta vaihtoehtoiset arvot tuolle valitse kysymykselle. Määritellään A-sarakkeeseen tuo valitse nimi niin moneen riviin kuin kuinka monta vaihtoehtoa meidän valintakysymyksessä on. Sen jälkeen name-kenttään määritellään vaihtoehdoille nimet. Käytän tässä geneerisiä nimiä, mutta tähän voi kirjoittaa jotain fiinimpää. Label-sarakkeeseen kirjoitetaan ne vaihtoehtoiset nimet, jotka näkyvät lomakkeella. Lopuksi tallennetaan lomake, jolloin nähdään tuolla esikatselu näkymässä, millainen kyselystä on tulossa. Publish-napin avulla voimme julkaista tämän kyselyn Arccus Onlineen ja testata sitä siellä. Kaikki tuon kyselyloopin sisällä olevat kysymykset voidaan toistaa. Niitä varten on tällainen numeroikoni, jolloin ykkösvaiheessa voimme vastata yhteen vaihtoehtokysymykseen ja laittaa sijainnin kartalle. Plus-ikonista voimme lisätä näitä iteraatioita ja laittaa jokaiselle iteraatiolle oman vaihtoehtoisen arvon. Noihin aiempiin iteraatioihin voi palata vielä klikkaamalla numeroita. Keräsimme nyt lomakkeen avulla 4 sijaintikysymystä ja asetimme niille erilaiset arvot. Voimme analysoida ja luokitella kerättyä aineistoa Arccus Onlinein käyttöliittymässä. Toinen vaihtoehto toistettavalle kyselylle on lisätä loopien määrää. Eli voimme esimerkiksi kopioida tämän koko toistoloopin ja antaa toiselle iteraatiolle uudet nimet. Ja tämän toiston avulla voimme määrittää lomakkeen esittämään useita kysymyksiä ja useita karttoja niille kysymyksille sen sijaan, että meillä on yksi kartta päällekkäin, niin voidaan pistää allekkain useampia karttoja koskien erilaisia kysymyksiä. Samoin eri loopeissa voi olla erilaiset vaihtoehtolistat.
Eli voidaan kysyä hyvin erilaisia asioita luuppien välillä. Tässä tapauksessa teemme kumminkin saman valintalistan molempiin luuppeihin, mutta siinä tosiaan voi määrittää kysymykset uudestaan joka listaan. Tallennetaan lomake, jolloin näemme sen taas tuossa esikatselunäkymässä ja voimme julkaista sen Arccis Onlineen. Tämä julkaisu menee nyt sen vanhan päälle, jolloin se varoittaa, että vanhat kerätyt havainnot menevät tyhjäksi. Jos katselemme taas tätä kyselyä, niin nyt meillä on ensimmäinen ryhmä, josta voimme valita yhden tai useampia havaintoja ja laittaa ne kartalle. Sitten meillä on toinen ryhmä, josta voimme edelleen laittaa useita havaintoja kartalle. Eli meillä on 2 kysymysryhmää, joissa molemmissa on kartta, joihin voimme lisätä yhden tai useampia havaintoja.